Ja se tietysti, mikä niin kuin lehdissä on, että nyt kun puhutaan sitä, että on perheitä ja tulee avioeroja, kuten Lauri sulla esimerkiksi, niin mun mielestä se on hienoa, että Emma-gaalassa, kun nähtiin tämä, että sanoit Paulalle palkinnon, niin kaikki niin kuin ihaili sitä ja lehdet kertoo, kuinka te sopusasti olette eronneet, niin miten sopusasti erotaan? Vinkit kehi. Niin, koska se on niin kuin varmaan se, että kaikki haluaisi tietää sen, niin, että se varmaan, tulee eteen. Varmaan joo. Tässä on nähnyt, ehkä sillä lailla nähnyt muutaman esimerkin niin kuin molemmista ääripäistä. Ja koittanut sit siitä ehkä ottaa vähän mallia. Että se nyt on hyvin henkilökohtainen asia. Totta kai. Ei tietenkään ole mitään reseptiä. Se on vähän sellainen elämän tarkoitus. Periaatteessa jos sen tietäisi, niin se auttaisi aika montaa ihmistä sillä tavalla tekemään niitä päätöksiä myös. Mutta jos se on niin kuin yhteinen päätös, niin se on huomattavasti helpompaa. Kuin totta kai. Jos se on niin kuin yksipuolinen. Mutta olette älyttömän hyviä myös tekemään yhdessä musiikkia. Te olette tehnyt hienoja biisejä yhdessä. Niin jatkuuko tämä sävellys-sanotusjuttu tulevaisuudessa kenties? Kyllä se voi vielä jatkuukin. Että niin kuin se Johanna Kurkelalle tehtiin se rakkauslaulu, mikä on niin makea. Niin se on niin kuin sillä vaivihkaa noussut jonkinlaiseksi pikku klassikoksi. Niin se tuntuu ihan älyttömän hienolta. Radio.